kukaan muu. Ryyppy seura perjantainen, joka jälleen kokoontuu. Katson tämän komedian, se on hassunkurinen. Minä tulen kyllä pian, mutta huomenna en. Se on täysin luvallista, se ei ole ylityö. Ei mitään dramaattista, ei, en pulvereita syö. Minut sanoiltasi säästä, olen hentomielinen. Minä tulen hetken päästä, mutta huomenna en. Olen pahoin kiinni näissä ongelmissa oman pään. Mun on sielu aivan jäissä, en siis pääse lähtemään. Minä tulen melkein aina, olen kunniallinen. Tulen ehkä sunnuntaina, mutta huomenna en. Meidän lasten synttäreitä koskaan unohtaisi en. Heidät sänkyyn yöksi peitä, sinä osaat kyllä sen. Minä tulen melkein aina, ainakin niin lupailen. Tulen ehkä sunnuntaina, mutta huomenna en. Olen pahoin kiinni näissä ongelmissa oman pään. Mun on sielu aivan jäissä, eikä pysty lentämään. Minut sanoiltasi säästä, olen hentomielinen. Minä tulen hetken päästä, mutta huomenna en. Ei, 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 se ei ole toinen nainen. Se ei ole kukaan muu. Eikä ryyppyseura perjantainen, joka jälleen kokoontuu. Katson tämän Tšetšenian ihmiskunnan kaaoksen. Minä tulen kyllä pian, mutta huomenna.